финской деревне Окуниеми впервые за последние 400 лет появилась православная часовня. Местный житель Андреас Хянинен строил ее в одиночку в течение 10 лет. Бывший реставратор, он практически все работы выполнял сам, насколько позволяла ему травма правой руки. Теперь он готовится к освящению часовни и хочет, чтобы сюда приезжало как можно больше православных со всей Финляндии. Tässä oli aikomusta tuolla kelloja varten paikka tuolla. Meillä ei nyt niitä kelloja ole enää. Täällä Uukoniemellä on tämmöinen paikka, Kolkutniemi. Sieltä kutsuttiin vene aina toiselta puolelle näin. Vei yli ja sitten toiselta puolella kolkutettiin taas toiselle. Ja sitten me valittiin tämä myös tänne niin kuin kutsuntoääni. Nyt seuraava juhla on, tässä on laskiaisena on tarkoitus järjestää laskiainen, se on siviilitapahtuma ja sitten pääsiäisenä jotakin, en tiedä mitään. Konevitsilaisen jumalaääni juhlapäivänä ja joko tässä tai sitten sillä pitäjätuolla on sitten kunnon raasti. Tulee semmoinen laatikko tuonne, tai siis tämmöinen penkki. Ja siitä tulee minun tuonen venho. Tää on tää sirkkeli, jossa tässä ei ole käsi mennyt. Tässä sirkkelissä mun käsi meni, mutta ei tässä. Tästä on kaikki suojaukset joutu poistamaan, koska niitä hirsiä ei voinut muuta. Sillä tavalla, että mä kuljen sirkkelin ohi ja se käynnistyi itsestä ja se otti hihasta kiinni. Se millä se kupoli on tehty. Tässä on valmiina kaarevuski. Näissä kupoleissa mennään tähän tulevaisuudessa myös Venäjällekin, kun ne saa tietää. Tää on ainut piirustus, mikä tästä on. Tämä. Kupoli. Tuon mukaan se on tehty. Ne oli täällä ne. Tääkin on yksi merkki. Niitä oli tässä, kun puutavara kulki tässä. No. Pilkotte ja sahatte puut sitten myös. No nythän lupasi tulla joululomaksi, mutta oli muita kiireitä. Tuo mun lapsuuden ystävä tuossa niin Simpeleltä niin asuu tuossa naapurissa, niin hän ja sitten tässä keitetään tässä. Ja noita kirjoja siellä oli, Kisillä oli yksi semmoinen minua miellyttävä sasona ja sitten mulla oli noita hirsiä oli ollut 20 vuotta mukana. Tuolla Ilomantsissa oli semmoinen Möhkönruukin kanavatyömaalta. Ja sen verran kun niitä hirsiä on, niin mä laskin sitten siihen piirustukseen, että minkä kokoinen se piirustuksen mukaan ei ole tehty, vaan että mihin ne hirret riittää. Sitten kattoon haapaa niin kuin perinteisesti on. No, mulla oli apuna, oli edesmennyt arkkipiispa ja sitten myöhemmin Nikean metropolitta Johannes, hän kävi täällä usein ja hän sanoi, joka kesä hän kävi, hän sanoi, että aina kannattaa herralle huoneen rakentaa.